Oikein hyvää huomenta arvoisat katsojat ja tervetuloa matkailija uuden videon pariin. Terveiset täältä Suomen Turusta, kello tulee kohta 8 ja olisi tarkoituksena lähteä vähän arkipäivän painetta pakoon tonne Itämeren aalloille. Suunnataan Viking Linen upealle Viking Glorylle ja vuorokauden risteilylle Tukholmaan. Tervetuloa matkailijan matkaan tälle risteilylle. Ja näin olemmekin päässeet laivalle ja ollaan jo täällä hytissä. Tällä matkalla Seaside-hytti tällä pari vuoteella. Tää kyseinen hytti sijaitsee täällä laivan kannella 7. Täältä löytyy siis pari vuode, televisio, ikkuna löytyy ja on mukavan iso kokoinen pyöreä ikkuna. Kelpaa ihailla merimaisemia tällä matkalla. 9,74 on hytin koko ja kyllähän tää oikein passeli hytti tämmöselle vuorokauden risteilylle. Hii jo hoi hyvät katsojat, laivan keula on käännettynä kohti Tukholmaa ja merellinen seikkailumme on alkanut. Hauskuuksiahan meillä on jälleen horisontissa ja arkipäivän painekin pikkuhiljaa rauhoittuu. Seuraavana olisikin tarkoituksena suunnata hyttiin, vaihtaa vähän vaatetta ja sen jälkeen lähdetään nauttimaan ylellistä premium-aamiaista tonne laivan upeaan à la carte ravintolaan.
Huhhuh, nyt on kuulkaas vatsa täynnä. Oli meinaa virvokkeita ja turvokkeita taas tarjolla tuolla aamiaisella. Tästä on hyvä päivää jatkaa. Tulinkin pienelle happihyppelylle tänne laivan katetulle ulkoterassille. Seuraavana voitaisiin tehdä pieni laivakierros ja katsella vähän, että miltä täällä Viking Gloryllä näyttää. Ai ai, kyllä pieni ruokalepo teki ihan hyvää tässä vaiheessa matkaa, mutta oli kyllä sen verran runsas ja monipuolinen tuo aamiainen, että eiköhän seuraavana suunnata tuonne laivan kuntosalille. Täältä löytyy tosiaan gymi, joten lähdetään nostaa seuraavana vähän rautaa ja sen jälkeen hoidetaan virkistäytymispuolikin kuntoon ja jatketaan päivää tuolla laivan spa-osastolla. Eiköhän nyt ole kuntoiltu ihan tarpeeksi. Suunnataan tuonne spa-osaston lämpöön ja allasbaariin. Thank you.
Ja näin, nyt on nautittu tuosta ylellisen virkistävästä spaasta ja gymilläkin käyty vähän nostaa rautaa. Palasin tänne hyttiin, vaihoin vähän vaatetta ja lähdetään seuraavana syömään lounasta. No niin, ollaan täällä Viking Gloryn kymppikannella, tultiin tänne markettiin eli Itämeren kauppahalliin. Täällä on 4 upeaa kojua, mistä saa valita mieleistään ruokaa. Tällä kertaa perinteinen fish and chips eli pofinska, kalaa ja perunoita. Nyt nautitaan hyvästä lounaasta täällä upeassa miljöössä. Ei muuta kuin skool! O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. No niin, ollaan täällä laiva upeassa yökerhossa ja täällähän on tunnelma katossa ihan läpi vuorokauden. Täältä löytyy myös tämä upea lasiikkuna suoraan merelle ja sehän on kiinalaista laatulasia, eli varmasti kestää. No niin, hyvät katsojat, pieni happihyppely, ollaan täällä laivan Vista Deckillä eli peräkannella. Täällä on varsinkin kesällä mahtava viettää aikaa ja nauttia Itämerestä. Suunnataan seuraavana kuitenkin tonne laivan verovapaaseen valintamyymälään. Ja nyt varsinkin kun alvi nousee, niin verovapaat tuotteet täällä laivalla, niitä kannattaa hankkia. Ja näin verovapaat valintaostokset on tehty. Katsotaan vähän mitä tuli hankittua tällä kertaa. Vatserin uutuussuklaata tai ilmeisesti jotain mysteerisuklaata, eli ei ole mitään hajua siitä, että miltä tämä maistuu, mutta täytyyhän sitä kaikkea uutta kokeilla. Kyytipojaksi vähän Viking Linen terveysjuomaa, on muuten iholle hyväksi.
Sitten tulevaa kesää varten uusi lippis. Ja totta kai Viking Glory -magneetti, joka kokoelmistani puuttui. Semmoset ostokset tällä kertaa. Terveiset täältä Tukholmasta. Kello on ilta 7 paikallista Ruotsin aikaa ja juuri saavuttiin tänne. Täällä on noin tunnin mittainen pysähdys ja sen jälkeen matka jatkuukin takaisin kohti Turkua. Hoi hyvät katsojat. Merimatkamme takaisin kohti Suomen Turkua on alkanut. Tästä se meren lumous voi taas alkaa ja nyt onkin hyvää ruokaa horisontissa. Suunnataan tonne laivan ylellisen upeaan Fine Dine -ravintola Gobbaan kannelle 11 nauttimaan illallista. Ai että, olipas jälleen mahtavat makuelämykset. Ja tämähän oli oikein terveyspainotteinen ruoka, kun kahdessa ruoka-annoksessa oli tyrnejä. Syökää ihmiset tyrnimarjaa, se on terveellistä. Iltahan jatkuu vielä tuolla laivan yökerhon puolella. Mennään nauttimaan hyvästä viihdetarjonnasta. Oh,
olipahan mahtava ja tapahtumarikas päivä. Risteilyäkin on jäljellä vielä noin 6 tuntia, joten tässä ehtii hetken vielä nukkuakin. Jatketaan kuvauksia jälleen aamulla. Hyvää yötä! Oikein hyvää ja aurinkoista huomenta täältä Turun saaristosta. Olo on oikein virkistynyt, mutta suunnataan seuraavana tonne aamiaisbuffeen puolelle. Näin se alkaa, kuulkaas hyvät katsojat, tämäkin upea risteily tulemaan päätökseen. Laiva saapuu pikkuhiljaa takaisin tänne Turkuun. Oli kyllä aivan mahtava risteily. Arkipäivän painekin helpotti tässä vuorokauden mittaisen merimatkan aikana. Tässä vaiheessa video haluankin kiittää teitä katsojia siitä, että olitte jälleen matkailijan matkassa. Toivottavasti piditte videosta ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moikka!